Kiire, joo. Se on ajan ulottuvuuden vääristymä, että ihminen projisoituu pyörässä juoksevaan oravaan. Just. Mitä oikeastaan erottaa ihmisen ja oravan? Sori, että mä myös tulin tosi ihan hullun kiireessä. Ei, kiitti. Tiedätkö, Jari, mä viime aikoina kelannut oravapyöräkäsitettä. Tiedätkö sen, kun niinku vaan menee ja menee? Tiedän, mitä se tarkoittaa. Kiire. Se on länsimaisen yhteiskunnan tauti. Ei kerke hengittää. Ei kerke tuntee tuulenvirettä hiusrajassa. Milloin säkään oot pysähtynyt? No et milloinkaan, kyllä mä tiedän. Mutta tää matka, tää ei ole mikä tahansa reissu. Tää on matka sinne sun sisällä juoksevan oravan pään sisään. Sen oravan pitää pysähtyä. Mulla on tämmönen teoria, mitä mä oon kelannut. Mulla on kiire jo. Kiire.